Niilo kysyi tuossa yhdessä sen videossa, että vituttaako, kun Suomi meni häviämään finaalipelissä, niin kyllä se vähän vituttaa. Mutta pelillisesti mun mielestä me oltiin jopa parempi, niin siinä mielessä sitten taas ei vituta. Mutta se, mikä siinä kaikista eniten vituttaa, niin tuskin tulee yllätyksenä, että se on ne tuomarit, jotka sen pelin kokonaan kusi. Ja saattaa jopa olla, että sieltä saattaa jossain vaiheessa tulla, että venäläiset pelaajatkin alkaa, niin kun ne katsoo sen pelin ton humun jälkeen, niin voi olla, että sieltäkin tulee sellaista kommenttia, että ehkä meni vähän liian herkästi viheltelemään jopa niidenkin mielestä. Että toihan on niinku ihan hemmetin noloa niinku niiden venäläisten pelaajienkin kannalta, että niinku et ne tuskin on siihen syyllisiä millään tavalla. Et mä en haluaisi tavallaan niille olla siitä vittuuntunut. Että jotkut tahot oli maksanut tuomareille, tai jos ei maksanut, niin jotain muuta sitten tehneet silleen, että tuomiot oli tollasia kuin ne oli. Et sitähän tapahtui pitkin Venäjän pelejä, että niinku tää nyt ei ollut ainut tää finaalipeli, vaan Venäjän joukkue niin on hyödyntänyt vilppiä sitten muissakin tämän turnauksen peleissä. Ei mun nyt oikein tässä muuta, mutta ajattelin tehdä tämmöisen videoreplyn sit Niilolle, jos se nyt vaan suostuu ottaa tämän vastaan, mutta jos ei suostu, niin mun saitilla, kun niin kanavallahan tää sitten on. Mielipiteet lätkästä. Mut siis hei, eihän se hopea nyt sit kuitenkaan hirveä häviö tai häpeä oo, kun mietitään nyt sit sitäkin, että tosiaan kun me oltiin parempi pelillisesti ja ajatellaan sitä, että miten hyvin me pelattiin jopa 3-5 vastaan, kunnes se sit tuli se laukaus sieltä, mut ja sitten niinku meillä oli vielä sekin, että me kestettiin aika pitkällä sitä tuomaripeliä. Et niinku oli kanttia ja sisua siinä hommassa aika pitkälle. Mutta kyllä se selkäranka katkee sitten jossain vaiheessa aina, että tarpeeksi pitkälle mennään. Enää siinä nyt sitten kävi. Se on sitten, että jos noit lähtis niinku vaikka Suomen Jääkiekkoliitto lähtisi tekemään tuosta jotakin isompaa juttua, niin eihän sillä mitään merkitystä ole enää. Paitsi ehkä sitten, että jos ensi vuonna tulee MM:t, niin, tai kun tuleekin, niin että ne menisi sitten, että katsotaan vähän, että mistä ne tulee ne tuomarit. Et pitää olla jonkunnäköistä meriittiä myös niillä tuomareilla. Et sehän on nyt mennyt silleen, niin kuin, että nuo tuomarit on tullut vähän niin kuin mistä sattuu. Ja se on sitten, mutta tämä ei nyt kuulemma ole, mitä nyt Tammisen juttuja lukenut, niin, eli Aurinkokuninkaan, niin että tätä olisi niin kuin jo jatkunut vaikka kuinka kauan jo tuolla IIHF:ssä, että ne ottaa sinne niin kuin tuommoista pienemmistä liikoista tai tämmöisiä harrastajatuomareita sinne tuomitsemaan, mitkä sitten tietenkin aina helpompi on korruptoidakin, että aika älytöntä toimintaa siltä osin. Toivotaan, että ensi vuonna asiat olisi paremmin, mutta tämä nyt on taas sitä. Onko se nyt Saksassa ja Ranskassa, ne pitää yhteisturnauksen, niin ehkä siellä katsotaan vähän tarkemmin, että ne ei ole niin korruptuneita maita sitten, että mutta joo, ei mulla tässä nyt muuta. Tää oli tämmönen speak-video. Taitaa olla ensimmäinen laatua. En tiedä, tuleeko näitä lisää, miten on. Jos haluatte, niin tykkää ja ei tykkää. Et cetera, et cetera. Näihin kuviin ja tunnelmiin teiltä teet.